tervetuloa pelaamaan Tukkapeikon kanssa arkkia. Te ikinä arvaa, mitä mä löysin täältä. Jos mä löydän sitä enää. Ehkä se hävisi jo. Hyvi. No, sapelihammastiikeri. Söiköhän se? Sen. No voi hitsi vitsi. Se ehkä söi sen. Mä justiinsa olin... Aloitin nauhoittaa, että kun mä näin, että täällä on semmonen. Eipä sitten mitään. Toi söi se. Näin sitä ei näy enää. Okei. Mutta on toinen juttu. Toinen juttu, minkä mä halusin näyttää. Jos mä löydän sinne enää. Niin tässä ihan lähellä. Itse asiassa aika lähellä meidän beissiä. Semmonen juttu, mitä mä oon ettinyt vähän aikaa itse asiassa. Sulla pienellä saarella oli kaksi sellaista. Tuolla saarella. Onko enää? En tiedä. Kyllä vaan. Kattokas tuota. Missä oot? Siinä! Male. Castoroides. Siinä on yksi. Majava. Löyty. Niitä oli toinenkin täällä. En tiedä, onko se kuollut. Täällä on mennään käärmeitä ja kaikkea. Tää on hirveä vaarallinen paikka. Minkä tahansa eläimen olla olemassa. Mutta semmoisen halusin näyttää. Tällä hetkellä mä oon etsimässä korkealevelistä Pteradonia, koska mä olin etsimässä turkiksia metsästämässä ja sitten sellainen 108 leveli Direper tuli ja söi muttia sen, tossa näkyy Tukkapeikko. Direper ja sitten 127 Pteraani. Sehän hotkas meidät. Se oli niinku kaksi lyöntiä, niin se oli sitten menoa. Mä jäin jumiin johonkin puihin ja sen sisälle ja sitten se vaan löi pari kertaa ja me kummatkin kuoltiin. Se oli aika nopeasti hoidettu homma sitten. Tossa on kuitenkin mulla näitä myrkkyjä ja kipleä on näitä. Nukutusnuolia on. Ja sitten mulla on sille satulakin täällä valmiiksi täällä toisessa lentoliskossa. Mä lainaan nyt tätä mun heimokaverin lentoliskoa. Että mä löytäisin semmosen korkealevelisen. Jos löytyy 120 leveli, se on niinku maksimi, mitä tässä on. Villit eläimet voi olla, niin semmonen kun löytyis, niin se olisi tosi hyvä. Mä siitä ehdottomasti tekisin sitten itelleni. Miksikä sit sanotaan? Tällaisen lemmikin. Sanotaan nyt lemmikiksi. Ratsun. Mountin. Mitä nää on? Täällä on jotain kuollutta. Toi on laittanut menemään toi. Vetäis tästä lihat. Mä tarvin tässä matkalle. Matkalle lihaa. Noin. Pitää vähän spurtata pois vähän matkaa. Sitten levätään. Täältä on tulossa taas itikkaa. Nämä itikat on niin rasittavia. Toi on vähän liian pieni lentolisko. Sori, mä muuten raavin just äsken päätä, jos kuuluu sellaista ihme rapinaa.
Oho, näähän on innostu täällä. Katsotaas miten tässäkään. Toivottavasti ei tääkään ei. No. No. Ihan ok. Ei oo mitään hätää. Onpas siinä 48 levelin kompi. Sitkeitä tyyppejä. Tommonen karhu se on siellä. Oli laittanut meikäläisen menemään. Okei, mutta eipä näy lentoliskoja täällä. Minäpä tuota etsin tässä vähän aikaa. Tuolla on joku droppi, mennään katsoa se. On tällainen vaaleanpunainen just laskeutumassa. Droppi. Toivottavasti siellä ei ole mitään hirveän painavaa. Voisitko istua alas? Kiitos. Vähän aikaa kestää, että se tulee siinä. Ja heti ollaan kimpussa. Etsi näitä kompeja. Joo. Mitäköhän mä sain? Primitive Longley. Okei. Okay. No, mulla on se jo, mutta onko? Mua ei nyt kiinnosta nämä kompit yhtään tässä. Miksei täällä näy yhtään lentäviä ötököitä? Näis kattoo täältä joenrannasta. Yleensä ne on täällä jossain joenrantsussa tai jossain. Rannoilla ne tykkää hengailla. On huomannut. Mikä tahansa yli 100 levelin, niin kelpaa. Mä en näe mitään lentävää täällä. Tietysti voihan ne kävelläkin tuolla. Joo, eipä näy. Onkaan tässä joku beissi. Joo. Se ei ollut vielä ihan latautunut. Ei mennä sinne päin, mennään takaspäin. Onko ne silleen, että voisiko ne olla tuolla sitten vähän isompi leveliset, niin tuolla vuoren rinteillä tai jossain. Kotkia ainakin on siellä. Täällä on jotain lentävää. No niin, nyt löytyy. Mennäs ihan tänne alas. No eipäs mennä ihan alas, koska... Tuossa lentää joku, mikä olet. 32, no oikee suunta. Tuolla lentää toinen. 44, ei ihan riitä. Ihan kun täällä olisi ollut kolmaskin jossain. Tossa. Aika hienon näköinen. Missä se on? Siinä. 32. Joko mä sen katoin yhden kerran. Miks täällä sitten vielä yksi? Myös täällä meni joku. Tuolla. Mikäs sinä oot? Missä meet? Tuolla. 88. Ei ihan. Okei. Okay. No. Ihan hyvä löytö, mutta ei ihan...
No nyt tietää, voi palata tänne sitten, jos ei löydy mitään isompaa. Tuossa on vielä yksi. Se meni. Mikä se oli? 20 vai 120? Tässä vähän lähemmäs. Joo, 20 vaan. Okei, no tota. No jos mä jätän tän jakson tähän. Katsotaan sitten, kun on löytänyt isomman lentolisko. Kiitos, kun katsoit. Moi moi!